taikurimökki. Ja nyt minä aion tänään teille esittää hienon tempun. Niin kuin näette. Sisällä on pelkkä säkkituoli. Mutta kun sanon simsalabim, eli simsalabim, niin sitten sinne tulee erilainen sisältö. En kerro vielä mikä. Ja nyt tehdään simsalabim. Eli nyt olen taikonut. Sieltä tulee esiin. Kääpiö. Minä olen Yrkki. Eli Örkki. Tadaa! Kumara. Ja nyt aion tehdä huiman taian. Taian tämän kääpiön isoksi ihmisiksi. No niin, sukka pukkala mukaan. Mene isoksi. Se taisi kuolla. Ei se kuollut. No niin, täytyy tehdä uusi jalka. No niin, sukka, mukka, pankala, mukka. Nouse ylös. Ja suuret nuut. Niin, saamme käsitellä Örkin ja Mörkin savu. Pyöräily. Ointi. Sovellus. Hukkuminen. Hukkuminen. Tadaa! Ja, bravo! Tadaa! Örkin ja Mörkin olympialaisiin. Ensimmäinen laji on Örkki vastaan Etana kilpajuoksussa. Älä vie. Tseppi Etana! Örkki! Etana voitti! Palkintojen jako. Ensimmäiselle sijalle yltin Etana. Kiitos. Ja toiselle sijalle ylti Örkki. Mitkä ovat mielialalle tällä hetkellä? Taas hyvät. Entäs teillä? Kukat putos. Mielialaa. Vähän kyllä tylsää, kun toi mun pienempi voitti, mutta tai se ihan hyvää. Nyt. Ja nyt siirrymme pienelle tauolle. Kyllä se voi alkaa. Tervetuloa taas olympialaisiin. Nyt seuraavana on vuorossa yhden hengen pussijuoksu. Valmiina niin, paikoillani. Nyt!
Mörkin puolessa jääkiekko. Maalissa on hohtoisa Pontso-Örkki. Ja laukaisijana on Mörkki. Hyvin paha tilanne. Mörkki kuljettaa. Ja maali. Tilanne on 1-0 Mörkin hyväksi. No niin. Aloitus. Joo. Oota, hetki. Kiekko maalialueella. Virhe! Ei se mitään. Se oli kuitenkin virhe Örkin ja Mörkin pelissä. Siitä tulee vapaa laukaus, jonka suorittaa Mörkki. Peli menee 3 poikki. Tuleeko tästä maali? Ei. No niin. Tilanne jatkuu. Mörkki kuljettaa. Laukaisee. Ja tekee maalin. Enää 1 maali. Niin, Mörkki on voittanut pelin. Niin. Mutta se osuu koppaan. Ja on erittäin työlästä kaivaa kiekko takaisin tolpasta. Ja nyt viimeinen laukaus. Mutta Örkki torjuu. Hän torjuu taas. Nyt mä jaksoin. Voittaa. Ja seuraavaksi on vuorossa Perere. Nyt alkaen. Kiertää rata ympäri. Örki on mennyt johtoon, ei kun siis Mörkki. Mörkki on mennyt johtoon. No niin.